Moi, mun nimi on Jani Toivola ja tänään on mun vuoro olla naamiotta. Kuka on Jani Toivola? Kuka on Jani Toivola? Mies, vanhempi, rakastaja, ihminen, musta, homo, lähimmäinen. Joo, ehkä lähimmäinen on lähimpänä. Meillä on sitten sulle tällainen sana-assosiaatio. Siinä sulle. Okei. Okay. Sulle kortteli. Ja siinä on myös sana siellä alla. Ota vaan yksi kerrallaan. Onko se niin kuin näin, kun mä käännän, niin se on ja siellä? Sitten kun sulle tulee sana, niin mikä sulle tulee vaan ekaksi mieleen? Se voi olla joku pieni tarina. Se voi olla yhdellä lauseella kerrottu juttu. Se voi vaan olla, että mitä sulle vaan tulee ekan mieleen. Okei. Okay. Ryhti, ylväys, maadottunut ihminen. Raamit, rajoja, joku ulkopuolelta määrittää, ei tunnu hyvältä. Joskus toisaalta, ettei valu ihan silleen yli, tunnistaa omat rajat. Joo. Maskuliinisuus. Nykyään tää tuntuu itse asiassa aika hyvältä sanalta, niinku pehmeältä. Mulle se on muuttunut niin, että siinä on aika paljon tilaa, ehkä enemmän tilaa itse määrittää, mitä se mulle tarkoittaa, ennemmin kuin että se olisi jotain ulkopuolelta tulevaa. Ego. Mulla tulee Lego mieleen. Lego aika kulmikas. Egoki on ehkä vähän kulmikas. Voi kasvaa liian suureksi, mutta toisaalta hyvän kokoinen torni on aina hyvä. Joo. Läheisyys. Rupee hymyilyttää. Ehkä vähän vaje. Kaipaisin just nyt enemmän läheisyyttä. Se on lämmintä ja tosi iso asia jotenkin elämänlaadun kannalta. Joo, harva asia tuntuu miltään, jos ei ole läheisyyttä. Arki. Kiire, puristus, toisto. Toisaalta sama aika arki on myös just tällä hetkellä sitä, että saa aika paljon tehdä semmoisia asioita, mistä on unelmoinut. Eli kyllä mä oon myös tosi kiitollinen arjesta. Joo. Siinä oli kaikki.